Hyvää sunnuntai-aamua kaikille armaille rakkaille kanavani katselijoille. Pyrähtäkääpä illalla. Ihan Galen kiusaksi. Ei todellakaan. Ei kiusaksi. Vaan Galen iloksi 9:30. Pärähtäkääpä paikalle, niin kokeillaan, kumpiko näyttö kärväyttää, vai kärväyttääkö kumpika. On kyllä ollut aika kylmää kyytiä nytten viime aikoina, todellakin. Joo, mutta tiedättekös mitä muuta? Tänään se alkaa, nimittäin kylmä savustus. Taas kerran. Pitkästä aikaa. Minähän painun täällä niin kuin lähetyksissäkin aina tänne nurkan taakse tällä lailla. En näe mitään enää. Hei, täällä minä olen. Mutta tänään se alkaa. Kylmä savustus. Ja illalla 9:30. Be there. Thank you everyone. Boom. Kokeillaan bonuksia keräillä. Ja sitten sitä myöten, paljonko saadaan, niin aukaistaan bonarit. 20 spinniä per peli, ei enempää, ja sitten pelin vaihto. Mahdollisimman monta eri peliä. Siitäpäs kuulkaas. Kylmäsavustus purua piti käydä ostamassa. Vähän, niin pääsee sitten savustelemaan. Siitä se starttailee pikkuhiljalleen taas tauon jälkeen. Galen kylmäsavu operationit. Otin ihan pois ton putkilan tuolta, niin näette kuinka se tupruttelee mahtavasti tuota savua. Uskalletaanko kurkistaa? Alkaako siellä utua olemaan? Sehän rimmaa. Galekin osaa rimmaa räppää, ainakin karkaa. Noni. Illalla räpätään karkaa, jumaleissen. Aukaistaanko? NYT. Bujaa. Ui. Kyllä. Utua riittää vaikka muille jakaa. Näin täyttyy kylmäsavuhommelit ollakin. Pönttö täynnä pöhinää. Lohet tulee tohon noin alemmalle ja siellä muutama juusto onkin. Sielläpä on nytten lohetkin. Tässä tulee niinku yksi satsi nyt ja sitten toinen samanlainen vielä. Hyvin töpsyttelee savua sieltä. Siinä on sitten sisää ulkolämpömittarin toi anturi. Niin näkee minkälaiset on lämpötilat. Juustot ehkä jo pikkusen ovat ottaneet väriä, mutta nämä saa täällä olla sitten ihan huomiseen saakka.